kaksi viikkoa sitten kadonneeksi ilmoitettu Marianne Pöysti on edelleen kateissa. Hyvinkääläinen 17-vuotias nuori nainen nähtiin viimeksi keskiviikkona 25. päivä, noin kello 17.30 aikaan Hyvinkään rautatieasema. Katoamishetkellä hänellä oli yllään siniset farkut ja vihreä takki. Hakalan metsästä löytyy aikaisin tänä aamuna tunnistamaton naisen ruumis. Poliisi epäilee henkirikoksen liittyvän aiempiin katoamistapauksiin ja vastaanottaa jälleen silminnäkijöiden havaintoja numerossa. Halo?